Onko sulla housuja jalassa? On. Okei. Okay. Moi. Mä tulin kuvaamaan uuden viikkoblogia. Mulla ei ole mitään ideaa, mitä me tehtäis. Mä haluaisin mennä niinku jonnekin... Mä haluaisin mennä jonnekin tonne ulos. Tekee jotain kivaa. Adventures. Mä tiedän, että mä tuun kokkaa ton ruokaboksiruuan. Mä tilasin ruokaboksin. Kun niillä oli tosi hyvä tarjous. Niin mä otin semmosen, missä on 3 ruokaa. Ja mä oon kokannut niistä nyt 2. Oli vielä tykkäs yhdestä niistä. Ja sitten mulla on vielä yksi tommonen tofu limonella juttu. Kokeillaan sitä tänään. Tää ei oo mikään, tai no ei tule varmaan yllätyksenä, että ei oo mikään sponssi. Mut mun mielestä hirveen kiva, niillä on nyt tullut se, että sä pystyt vaihtamaan niitä reseptejä. Vähän niinku jossain tuolla Briteissä, kun on kattonut, on se joku Blue Apron ainakin. Varmaan Jenkeissäkin. Se on just semmonen niinku ruokajuttu. Ruokatilausjuttu, missä sä pystyt vaihtamaan niitä reseptejä. Niin ruokaboksissa on kans nyt se, että se ei oo silleen aina ne kiinteät reseptit joka viikko. Ja sit sä pystyt niinku perua sen tai ottaa sen. Vaan nyt sä pystyt niinku joka viikko vaihtamaan myös reseptiä sieltä vaihtoehdoista. Se on tosi kiva. Niin mä otin niinku semmosen täytetyn paprikajutun, feta-paprikajutun. Se ei ollut olivien makuun, mut feta onkin aika semmonen vahva. Ja sitten otin semmosen pastajutun, mistä oli vielä tykkäs, semmonen omenapasta juttu. Sitten nyt on semmoinen se tofu limonella juttu. Mä veikkaan, että Olivia tykkää siitä, koska se tykkää hirveästi niinku sitruuna jutusta. Mä laitan tähän videon, missä se syö sitruunaa. Mikä tää lapsi oikeesti on, mä tiedän. Joo, mutta nyt meidän pitää mennä pihalle, että me kerätään ennen kuin tulee hirveän kuvan nälkä. Olivia on nyt päättänyt, että me mennään eläinmuseoon, eli luonnontieteelliseen. Tuonne tiemme käy. Mä oon oikeesti käyty täällä aika monta kertaa. Mutta on aina jotenkin niin kiva. Wow! Mites meet? Tää on niin siisti tää portaikko. Mä sun kirahvi, se on oikeesti noin iso. Täällä on nyt tosi paljon jotain koululaisia ystäviä ja tarhalaisia. Siellä sä oot. Katoppa noit hirviä, kulta. Kato, kun on isot. Täällä on paljon lintuja. Kettuja. Korppi. Korppilintuja. Aika hienoja. Tää on ihan niinku jostain Von Richtin maalauksesta. Otetaan ruokaboksia. Tofu limonella on tänään ruokalistalla. Yeah. Mistä nämä pastat kiemaan? Koska meillä ei öljy, me laitetaan vettä tänne. Mä laitan niinku sipulit, valkosipulit ja karrin tuon tofun pannulle. Karkeamaan. Sitten on mehu. Ja sit jos tattee, niin pastaan keitin vettä tuonne. Voila, easy peasy. Siinä on valmiit annokset. Siinä on Olivia ja mun.